YouTube on todella suosittu videopalvelu netissä. Tubeen ladataan jopa 300 tuntia videoita joka minuutti. Joistain tubettajista tulee myös teini-idoleja, mutta millä hinnalla? Saavatko mainostajat kymmeniä tuhansia silmäpareja pelkästään karkin ja sipsin hinnalla? 18-vuotias Iina Lehtimäki eli Iina PS on nouseva tubettaja. Hello! Mulla oli ihan pakko tulla ulos kuvaamaan, koska täällä oli satanut lunta ja täällä on tosi ihanan näköistä. Mä aloitin sille vähän epävirallisesti, että mä oon tehnyt nyt reilu 2 vuotta. No miten se 2 vuoden aikana, miten asiat on muuttunut? No, tilaajamäärä on moninkertaistunut tietysti ja yhteistyötä on tullut paljon enemmän ja no, kaikki on muuttunut, että ihmiset tunnistaa mua tuolla kaduilla ja kaikkea sellaista. Iinan YouTube-tilillä on tilaajia yli 60 000. Videoissaan Iina kertoo elämästään, poikaystävästään, hassuttelee ja shoppailee. Kaikkea sellaista siis, mikä kiinnostaa teinityttöjä. Myös vaatefirmat ovat hoksanneet, että tuben teini-idolien videot ovat helppo, halpa ja tehokas tapa mainostaa tuotteitaan juuri oikealle kohdeyleisölle. Siis mä tilasin tällaisen pehmonallen, koska ei ollut enää sellaisia vaatteita oikein, mitkä mua kiinnosti. Siis mä olin silleen, että no, tilataan jotain muuta ja sitten mä löysin tällaisen söpön nalleen, niin mulla oli pakko ostaa tää. Mitä se tarkoittaa, kun sä selität tuossa videolla, että sä oot tilannut Dresslinkistä vaatteita? Siis mä olen saanut valita about 200 euron eestä vaatteita. Ja mä olen laittanut silleen tilauksen, mutta mä en ole itse maksanut niitä ja ne on lähettänyt mulle ne ilmaisiksi ja mä oon tehnyt videon sen puolesta. Ulkomaalainen nettikauppa ei ole maksanut Iinalle tästä mainoksesta rahaa senttiäkään. Eli pelkkiä vaatteita vastaan yritys saa täsmällisesti kohdennettua mainontaa yli 60 000 silmäparille. Tapa on tyypillinen vaate- ja meikkifirmoille. No ymmärtääkö esimerkiksi tässä videossa, että sä et oikeasti ole tilannut omalla kustannuksella, vaan se Dresslink on antanut sulle rahaa, että sä saat tilata? No musta tuntuu, että ehkä tuossa Dresslink-jutussa niin voi olla mennyt joltain ohi se, että mä olen saanut ne ilmaisiksi ne vaatteet ja näin. Et just tällaisissa Dresslink-tyyppisissä videoissa niin tilaajat ei välttämättä ymmärrä. Mainosyhteistyöstä pitäisi aina kertoa videossa tai videon yhteydessä. Tästä yritykset eivät kuitenkaan ole muistaneet mainita Iinalle. Iina ei enää suostu tekemään mainontaa ilman rahapalkkaa. Mä oon nyt kuitenkin löytänyt ratkaisun tähän, että miten mä säästän nettisoppaillessani. Ja se on www.cuponation.fi, josta löytyy... Mä olen tehnyt 2 videota Cuponationin kanssa, että tää on just niistä eka. Ja mä sain tosta videosta sen 150. Joo, mä koin ton aika pieneksi summaksi siihen nähden, mitä toiset on sitten valmiita maksamaan. Joten tuossa toisessa Cuponationin kanssa tehdyssä yhteistyössä vaadin vähän enemmän, koska mun mielestä 150 on riistoa siihen nähden, miten ne saa mainostusta. Seuraavasta Iinan tekemästä mainosvideosta yritys maksoi jo vähän enemmän. Siinä Iina esitteli 50 euron hintaisia saappaita. Mitäs sä tästä mainoksesta? Kuinka paljon sä tästä sait? 400 euroa miinus noin saappaiden hinta, eli noin 350. Se kuulostaa todella vähältä. Se on. Minkäköhänlaisen lehtimainoksen tällä rahalla olisi saanut, televisiosta puhumattakaan? Blogimarkkinointiinhan luotiin alan omat eettiset säännöt muutama vuosi sitten, mutta tube-mainonnan pelisäännöt puuttuvat, vaikka yleisö on todella nuorta. Iina itse on jo täysi-ikäinen, mutta tilaajat ovat nuoria. Onhan ne nuorempia kuin minä yleensä, 13-14 sanoisin. Kuluttajaviranomaisten mukaan mainonnan pitää selkeästi erottua muusta lapsille tarkoitetusta ja lapset tavoittavasta viihteestä. Alle 15-vuotiaille lapsille ei saa esittää suoria ostokehotuksia. Ruotsia on kuohuttanut tapaus, jossa 14-vuotias tubettajatyttö testasi verkkokaupan meikkejä videollaan ja jakoi blogissaan yrityksen alennuskoodeja. Ruotsin mainonnanvalvojan mukaan tyttö teki väärin, koska videossa oli piilomainontaa ja se kohdistui lapsiin. Voisiko sulla käydä samalla tavalla kuin tolle ruotsalaiselle tytölle? No, toi kuulostaa silleen pelottavan samalta, mutta jotenkin en osaa ajatella, että mulle kävisi noin kuitenkaan. Siis on
täysin käsittämätöntä, että Ruotsin mainonnanvalvoja on antanut langettavan tuomion 14-vuotiaalle tubettajalle, eikä sille yritykselle, jonka meikkejä tyttö videossaan mainosti. Tosi moni on varmaan huomannut, että nykyään YouTube-videoissa on yhä enemmän ja enemmän mainoksia. Tubettajat saa jonkun tuotteen, sitten ne mainostaa sitä. Ja tänään mä ajattelin kertoa, mitä mieltä mä oon siitä asiasta. Tuomas Kukkonen eli Tume on vasta 17-vuotias, mutta silti jo hyvin kokenut tubettaja. Hänellä on tilaajia ällistyttävät lähes 112 000 kappaletta, eli tuplat siitä, mitä Iinalla. Videoissaan Tume käsittelee myös yhteiskunnallisia ja ajankohtaisia asioita. Tuomaskin on tehnyt mainoksia. No, ootko sä saanut rahaa näistä diileistä? Joo, totta kai, että rahaa pitää saada. Tämä on aika uutta tämä mainosten tekeminen tubettajille varmasti, niin sitten ne ei välttämättä tiedä, että mikä on oikea summa. Niin en mäkään ennen tiennyt, että mä oikeasti voin pyytää jotain rahaa, jos mä vaikka näytän jotain niin kuin esineitä tai jotain mainosta jotain mun videoissa. Mutta kyllä mä sitten nykyään olen oppinut, että paljon pitää pyytää ja ei mitenkään hirveän helpolla kyllä lähde mainokset mun kanavalle pyörimään. Mikä on oikea summa? No niin, oikea summa. Ehkä siis 3 tonnia tai ylöspäin. Sen Valion homman mä tein 2 tonnilla. Mulla oli silloin joku 65 000 tilaa ja nyt mulla on vähän päälle 100 tonnia. 100 tonnia on nyt vähän päälle, niin just 3 tonnista 5 tonnia riippuu ihan firmasta ja mitä ne haluaa. Tuomaskin kuuluu niin sanottuun YouTube-verkostoon. Verkostojen kautta hoidetaan yhteistyötä mainostajien kanssa. Maailmalla verkostoja on lukuisia. Suomessa toimii 3. Töttörö, United Screens ja Splay. Verkostot ovat kaupallisia yrityksiä, jotka parhaimmillaan hankkivat tubettajille ansaintamahdollisuuksia ja muutenkin auttavat heitä monin tavoin. Paljon puntaroidaan sitä just tätä kaupallisuutta, että mikä on sopivaa, mikä olisi heille sopivaa, mikä tuntuu heiltä luonnollisesti siinä sisällöltä, että se pysyy mahdollisimman aitona, että tubettaminen on hyvin rehellistä, että kertoo hyvin aidosti omista niin kuin kokemuksistaan, niin sitten sisältöyhteistyötkin pitää heijastaa sitä heidän omaa arvomaailmaa. Parhaat verkostot hankkivat sopimuksia ja ohjeistavat tubettajia. Pitävät huolta, että tubettajalle maksetaan yhteistyöstä oikeaa palkkaa ja sopimukset ovat reiluja ja laillisia. Verkostoja on monenlaisia. Joidenkin ulkomaalaisten verkostojen toimintatavat saattavat olla hyvinkin epäilyttäviä. Varovaisuutta, eli kyllä siinä niissä tulee sopimukset, ne käydään tarkkaan läpi ja käykää aina vanhempien kanssa ne läpi, koska ne on sopimuksia. Osassa niissä on hyvinkin pitkä sitoumusaika. Näin kävi esimerkiksi Iinalle, joka liittyi 15-vuotiaana ulkomaiseen verkostoon ja pyristelee siitä nyt irti. Mua huijattiin, kun mä olin nuori ja tyhmä aloittelija. Verkostot myös keräävät mainostulot ja maksavat korvaukset tubettajille eri sopimuksen mukaan. Suomessa toimivista verkostoista Splaylla on eniten kanavia ja tubettajia. Kaikista nuorimmat suomalaiset tubettajat ovatkin Splayssä. Sen nuorin tubettaja on vasta 13-vuotias. Miksi teillä on alaikäisiä? No siitä on myös se, että se tuo minusta paljon enemmän turvaa sitten taas siihen. Että me tehdään tosi vähän yhteistyötä. Siellä on yksittäisiä tapauksia. Siinä ei ole sinänsä, pystytään tarjoamaan sitten verkostona enemmän tukea, varsinkin näille nuorille. Jos he haluaa tehdä sitä aikuisena, niin heidän pitää ymmärtää, mitä se tarkoittaa sitten jo tässä vaiheessa, kun alkaa kasvamaan isommaksi. Ilman meitä niin he saisivat niitä pyyntöjä kuitenkin. Todennäköisesti ilman meitä he saisivat vielä enemmän pyyntöjä suoraan brändeiltä. Niitä ei varsinaisesti kiinnosta, minkä ikäisiä he on. Heitä kiinnostaa vaan se, että voi vitsit, nämä näyttää olevan tosi isoja nämä kanavat. Eli silloin heillä on turvattomampi se kokonaisuus. Silloin selkeästi meillä on tärkeämpi rooli siinä, että tehdään niitä yhteistyössä. Mainostajat saattavat vedättää alaikäisiä tubettajia. Paljon on juttuja, joihin Tuomaskaan ei ole lähtenyt. Sipsitehdas pyysi mua jotenkin, että hei, me pistetään sulle vähän sipsejä nyt tästä postiin, niin teetkö jonkun pienen videon siitä. Ja mä olin vaan, että no pistäkää vaan, mutta puhutaan sitten rahasta erikseen. Niin jotenkin sen jälkeen ei enää huvittanutkaan tehdä mun kanssa mitään. Että varmasti odottivat, että mä teen jotenkin ilmaiseksi tai silleen, että mä teen sipsejä vastaan heille mainoksen. En lähtenyt siihen mukaan.
Eräs yritys lähetti Tuomakselle ja monelle muulle nuorelle tubettajalle sähkötupakoita, joita heidän olisi pitänyt mainostaa. En ole pyytänyt mua pistämään kuvan Instaan. En mä mitään kuvaa laittanut, että kyllä mä tuotteja otin vastaan, mutta sitten en mitään kuvia ruvennut pistämään. Moni muu tubettaja kuitenkin mainosti samaista sähkötupakkaa, vaikka sähkötupakan mainostaminen on laitonta. Tuomas on nyt oppinut läksynsä. Mä oon aika monta kertaa saanut silleen köniä, että mä oon tehnyt alihinnalla ja sitten mä oon ruvennut ärsyttämään jälkikäteen, että noihan sai ihan sikahyvän jutun tästä mun videosta ja mä en varmaan saanut oikeudenmukaista korvausta siitä, niin se kynnys on aika korkea. Iina ja Tuomas tubettavat harrastusmielessä, mutta tubesta löytyy myös kokopäiväisiä ammattilaisia. Yksi heistä on Lakko, eli Erik Savolainen. Ennen hillitöntä suosiotaan Lakko teki rakennushommia. Eipä tee enää, vaan tubettaa ammatikseen. Mä pystyn hyvin elättämään niin kuin mun avopuolison ja itseni. Morjesta! Me ollaan nyt täällä Espanjassa, täällä kauniissa Barcelonassa. Meillä on futiskamppeet, meillä on pallo, meillä on kaikki kunnossa ja lähdetään leikkimään messiä tuonne kaupungin kaduille. Videoita on tehty ulkomailla asti. Mä oon itse niin tukenut sitä brändiä, mä tykkään sitä brändistä totta kai ja mitä mä oon aina tehnyt. Ja se niin kuin on se juttu, että se ei saa olla semmoista päälle liimattua ikävää mainontaa. Että siihen pitää mun mielestä uskoa siihen tuotteeseen itse. Ei oo, se on Lakko tässä, terve. Tänään pelataan Rocket Leaguea. Yksittäisten diilien arvo on jotain ihan muuta kuin Iinalla ja Tumella. Hyvä osviittaa, että ne voi olla 4-numeroisia, ne voi olla 5-numeroisia. Sitä on niin kuin paha lähteä sanomaan etukäteen siitä. Onko ne jotain Googlen-mainoksia, mitä pyörii videoiden alussa? Ja niissä tulee jonkun verran rahaa, se ei ole mikään iso summa. Se ei ole iso summa? Ei ole isoja summia. Puhutaanko me nyt sitten kuinka monesta numerosta? Puhutaan kyllä 4 numerosta tällä hetkellä mun katselukerroilla, mutta ei se hirveästi ole. Täällä pyörii kameramiehet sun muut toimittajat täällä ympärillä samalla kun mä puhun teille. Siitä lähtee, kato. Varma häkki. Onko tää helppoa rahaa? Ei. Siis kyllä tää työtä vaatii, vaikka tää saattaa näyttää helpolta. Mutta siis tää vaatii todella paljon niin kun suunnittelua sun muuta ideointia. Lakon videoita katsotaan jopa miljoonia kertoja kuukaudessa. Katseluista kilahtaa Lakolle rahaa myös videoiden yhteydessä esitetyistä erillisistä mainoksista. Sen mä oon huomannut, että mun katsojat on älyttömän aktiivisia, että ne katsoo todella paljon mun videoita. Mä saan kuukaudessa noin 4 miljoonaa siis katselukertaa videolle, joka on ihan käsittämätön määrä. Mä ymmärrän, miten moni ihminen niin jaksaa katsoa tätä pärstää ylipäätään. Se on siinä. Sieltä se pomppaa. Minä oon menossa vastaan. Kato, onko siellä? Boom! nyt on paikka. Nyt. Aha, ohi mennään siitäkin. Tube-videoita tekevät ja katsovat eniten lapset ja nuoret. Ongelmallista on, että alalla ei ole selkeitä pelisääntöjä siitä, miten tubessa saa mainostaa. Yhteiset pelisäännöt pitää olla. Ne pitää olla selkeät kaikille ja kaikkien pitää niitä noudattaa. Ja kaikkien täytyy tietää, mihin ne lähtee, kun ne lähtee tekemään tuommoisia asioita. Onko nyt tällä hetkellä se tilanne, että kaikki ei tiedä? Varmasti on. Siellä on kuitenkin, tubettajia nousee joka päivä lisää. Ne voi nousta, ne trendit voi nousta ja laskea hyvinkin nopeasti. Eli meitäkin on yllättänyt se, että kuinka nopeasti tämä itse niin kuin ala ja sitten nämä katselumäärät on kasvanut. Ja miten se sitten taas niin kun on tuonut uusia ihmisiä sitten taas näiden sisältöjen äärellä, niin siellä pitää niin kuin koko ajan arvioida sitä. Mutta mitä sanoo tubettajat? Tarvitaanko markkinointiin selkeitä sääntöjä? No se voisi olla ihan hyödyllinen, että sit kaikki ehkä oppisi paremmin just sen ja se tulisi selkeästi niille tilaajillekin, että nyt on yhteistyössä tehty tämä juttu. Totta kai se olisi ihan hyvä, että olisi yhteiset pelisäännöt tähän hommaan, mutta sitten jos se menee liian byrokraattiseksi, niin sitten taas ei. Että semmoinen sopiva, semmoinen välimuoto siitä, että totta kai on hyvä, että on säännöt. Mun mielestä ei. Siis mun mielestä se on hyvä itse päättää, että mitä se haluaa tehdä. Siis mun mielestä se on niinku lähtökohta, että lähdetään tekemään itse mitä halutaan. Et kuitenkin oma kanava kyseessä, niin mennään omilla ehdoilla. Maailmalla on tahoja, jotka yrittävät ostaa jollain mitättömillä tuotepalkkioilla tubettajia mainostamaan itseään. Mutta tubettajan kannattaa tuntea arvonsa, eikä lähteä mihinkään epäilyttäviin juttuihin ollenkaan.